Terve, täällä tänään Softamies 10 ja mä tein semmoista pikku Airsoft-esittelyvideota ja eli, eiköhän aloiteta. Eli mun Airsoft-jutut on tuolla noin, tuolla. Niin mä haen niitä tähän väliin ja niin, että no niin, ja tässä tämmönen haulikko, mun pitää tänne näin. Tämmönen. Tossa on toi. Tuossa on hop ja ihan perus 40 setti. Pistoli on nyt mukana. Mä voin jossain vaiheessa vaikka näyttää sen sitten. Täällä on tämmönen AK-47. Tästä on kyllä akku lopussa, mutta akku lopussa niin ei oikein hyvin lähde. Tämmönen perus. Ihan hyvä. Siis tän hinta olisi ollut 80. Ei paha, mutta siis joo. Semmonen ihan perus. Suosittelen tommosille aloittelijat tyylisille. Sitten tässä on siihen pikkusettiin kuuluva. Eli siis täällä oli tämmönen jousi. Ja niin. Mä näytän sitten videon lopuksi tämän koneiston tältä sisältä. Otan tämän kuoren tosta pois. Tosta noin tämän pois irrotan. Ja sitten näytän tämän koneiston. Mutta joo. Joo. Se oli ihan semmonen nopasa, mutta silti ihan hyvä. Eli täällä on sitten mun kaasupistooli. Tämmönen perus. Lipas painaa suunnilleen enemmän kuin koko asesetti, mutta tässä on tämmöistä pikku infoilut tästä asiasta, mutta suosittelen tätä oikeasti kaikille tämmöisille. Näin. Siis tämän pitää olla täällä alhaalla näin, että saa tästä tämän näin tänne näin. Joo, mutta siis ihan good. Mutta hupsista keikkaa. Anteeksi toi äskeinen, mutta joo. Eli siis katsotaan nyt sitten mun kamoja. Eli hanskat on aina tässä. Nämä on tämmöiset hanskat, tämmöiset näin. Ihan hyvät. Tämmöiset tarraava pinta tässä näin. Eli että jos aseista, niin näillä suosittelen maksu 20, mutta joo. Eli siis tällä on hyvä olla näin vaan. Niin. Nämäkin on ihan hyvät. Ja suosittelen näitä. Mutta sitten mä näytän mun maskin vielä. Ja niin. Hei, mutta joku soitti ovikalla, niin pitää katsoa. Joo, mun isä siis tuli kotiin, mutta ei siis mitään. No niin, ja siinä oli mun aset. Mä näytän vielä Spartan kaasun, mikä mä käytän tähän pistooliin. Siis tähän. Ja se kaasu menee tänne. Tää pohjassa on tämmönen. No eipä se tähän kameraan näe, mutta tossa on tommonen. Se työnnetään siihen, mutta sitten täällä on. Tuossa on tommonen nappula, vähän kiiltävä nappula. Niin siitä kun painaa, niin sitten yhdentää kaasut ulos, mutta tässä on tää kaasu. Spartan. Mutta joo. Eli siis joo. No eipä mulla hirveästi mitään muuta oo, mutta laittakaa noita tykkäyksiä alas. Ja sitten laittakaa ihan rohkeasti vaan noita
epätykkäyksiä, siis no epätykkäyksiä, niin. Mutta laittakaa nyt, että jos ette tykännyt, niin laittakaa vaan rohkeasti sinne peukku alas, mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, mutta mennään sitten seuraavan videon pariin. Tervepä hei!